Suomalaisilta saamamme palautteen perusteella teimme Yle Areenasta entistäkin paremman. Katso ja kuuntele ohjelmia silloin kun haluat. Yle Areena on täyttä asiaa. Hyvää iltaa urheilusta. Kestävyysjuoksija Janne Holmén lopettaa uransa. Holménin mukaan tutkijan ammatti ja juoksijan ura eivät sopineet yhteen. Holménin uran paras saavutus on maratonin Euroopan mestaruus vuodelta 2002. Janne Holmén kertoi lopettamisestaan kolumnissaan Ylen ruotsinkielisen urheilutoimituksen nettisivuilla. Ura päättyy 31-vuotiaana, koska tutkijan työ sekä perhe, johon kuuluu 2 alle kouluikäistä lasta, menevät nyt etusijalle. Sen lisäksi urheiluura ja kaikki tämä on ollut vähän liian paljon. Se on ollut liian rasittava minulle. Lopettaminen tuli monelle yllätyksenä. Koko viime syksyn ja kevään Holmén on harjoitellut päätähtäimenään ensi vuoden EM-kisat. Tuskin pystyn juosta siellä kovempi kuin mitä olen juossut ennen. Ja se on aina ollut minun tarkoitus. Haluan koko ajan juosta paremmin. Holmén on kuitenkin jo vuosia panostanut myös huippu-urheilun jälkeiseen elämään. 3 vuotta sitten hän väitteli filosofian tohtoriksi ja haluaa nyt panostaa ammattiinsa historian tutkijana Uppsalassa. Janne Holmén tulee maaliin ja voittaa Suomelle Euroopan mestaruuden! Tästä Janne Holmén tullaan muistamaan urheilijana pitkään. Maratonin Euroopan mestaruus vuodelta 2002. 2 vuotta sitten Osakan MM-kisoissa Holmén oli 9. ja Pekingissä 19. Hän pitää hallussaan myös maratonin Suomen ennätystä. Vielä aika vaikea sanoa ihan kaikki, mitä se on tarkoittanut, mutta olen ollut huippu-urheilija koko minun aikuinen elämä ja sen takia se on tietysti ollut erittäin tärkeä minulle. Janne Holmén. Holménin ura päättyy siellä, missä alkoikin. Ja hyväiskisansa hän juoksee Ahvenanmaalla ensi kuun vaihteessa. Mestaruutta puolustava Raahe jatkoi vahvoja otteitaan illan superpesiskierroksella. Raahe ratkaisee avausjakson Oulua vastaan edukseen toisessa vuoroparissa. Tuomas Jussilan lyönti painuu Oulun ulkokentän haparoidessa maisemiin ja vieraat juhlivat 3 juoksua. Jussila itse kiertää kunnarin. Avausjakso Raahelle 4-0. Kotijoukkue on vastaantulija myös toisella jaksolla. Sami Aholla lyö ja Jussi Kemilä tuo Raahen 3. juoksun. Oulu kuitenkin nousi niin, että jakso kirjattiin lopulta Raahelle 4-3 ja koko ottelu 2-0. Voitto oli Raahelle toinen perättäinen ja joukkue nousi jo pisteen päähän sarjaa johtavasta Kouvolasta. 2 muussa miesten ottelussa Kite voitti supervuorossa Joensuun ja Nurmo Koskenkorvan 2-0 ja tuo Oulu-Raahe päättyi siis niin ikään 2-0. Naisten illan ainoassa pelissä Pori voitti Lapuan jaksoin 2-0. Suomen alle 21-vuotiaiden jalkapallomaajoukkue aloitti eilen EM-turnauksensa tappiolla Englantia vastaan. Ylihuomenna vastaan asettuu Saksa. Maajoukkueen edesottamuksia Ruotsissa seuraa suuri määrä suomalaiskannattajia. Eilisillan huumaava riehakkuus oli vaihtunut seesteiseen tiistai-aamuun Falkenbergissä sijaitsevalla leirintäalueella. Eilinen tappio söi kannattajien mieliä. Kyllä harmittaa todella paljon, koska Suomi oli paljon parempi kuin Englanti ja kuitenkin pisteet menetettiin, vaikka pelattiin ylivoimallakin. Pikkuhuuhkajien edesottamuksia on paikan päällä seuraamassa satoja kannattajia. Leirintäalueelta löytyi asiantuntijoita. Joo, ja erikoistilanteet olisi kyllä voinut paremmin käyttää hyödyksi. Niin, mistä se muuten johtuu, että niitä ei käytetty hyödyksi? En tiedä, ehkä se on tää suomalaisten pelaajien tää hyökkäämät. Tai siis hyökkääjiä ei ole kauhean hyviä, tehokkaita niin kuin Englannilla. Nehän teki heti paikoista maalin. Pukkiavaukseen! Tänään maajoukkueen kannattajat suuntasivat ostosmatkalle yhdessä. Seuraava vastustaja Saksaa ei pelota. Luotto Suomeen on yhä korkealla tasolla. Ei muuta kuin tsemppiä vaan, eihän sitä voita kuin juoksemalla. Ja pelaamalla noin